Nyt pitäisi olla tallennus päällä. Hyvä. Eli Bent Branderupin kurssi lähestyy. Branderup on tulossa Suomeen Granåsan hevostilalle 30. päivä syyskuuta ja 1.10. eli lokakuuta. Se on tämä viikonloppu, jossa kuu vaihtuu. Ja nyt on tarkoitus esitellä vähän hevosikkoja, jotka on tulossa kurssille. Ja mulla on tässä tänään mukana Anna. Tervetuloa. Moi vaan kaikille. Kerro vähän, kuka sä oot ja minkälaisella hevosella sä oot kurssille tulossa? Joo, eli mä olen Anna ja mun hevosen nimi on Pantera. Mä olen 40, mä täytän 41 ja Pantera on täyttänyt tänä vuonna 21. Et me ollaan tälleen samoilla lukemilla vähän niin kuin, liikkeellä. Pantera on ollut mulla hyvin pitkään. Ostin sen 4-vuotiaana ja ollaan puuhasteltu kaikenlaista ja pikkuhiljaa sitten löydetty tänne akateemisen ratsastustaiteen maailmaan 10 vuotta sitten, sanotaan näin. Semmoisella ehkä niin kuin ei voi sanoa, että yhtenä päivänä koin herätyksen, vaan vähitellen etsin koko ajan jotain ja sitten tällaisia ajatuksia, jotka viittasivat tähän suuntaan, alkoi pikkuhiljaa tulla ja löysin netistä kaikkia mielenkiintoisia juttuja ja päädyin ottaa yhteyttä Saraan ja sitten myös Branderupin kurssille kuunteluoppilaana ja siitä se sitten jossain vaiheessa kipinä syttyi todella. Ja Panterasta mä voisin sanoa, että se on tosiaan tamma, 21 vuotta, täysveri, arabi, ei ehkä ihan tyypillisimpiä hevosia niin kuin tämmöiseen hommaan, mutta tämä sopii jokaiselle hevoselle ja on auttanut meitä huimasti. Panteralla on vähän sellaisia kehollisia haasteita niin kuin jos mietitään sitä, että millainen ratsuhevosen haluttaisiin olevan, niin ollaan saatu huimasti apua. Joo, ja olittehan teillä oli kiva pohja jo siinä kohtaa, kun me on tavattu, että on ihanaa, että on ihmisiä, jotka tavallaan niin kuin tutustuu ja tutkii ja on ehkä lukenut ja vähän haistellut tavallaan ja nähnyt asioita jo etukäteen, niin sitten se on aina niin kuin se pohja on kiva sitten aloittaa. Kyllä. Mitä tavallaan, sä vähän jo sanoitkin, että akateeminen ratsastustaide sopii kaikille, mutta avaa vielä vähän, että miksi tavallaan just teille, voi olla, että ei ihan kaikki tykkää, mutta miksi just tavallaan se on kolahtanut teille? Joo, mä luulen, että se semmoinen niin kuin suurin syy on siis se, että mä oon aina halunnut nähdä sen mun hevosen semmoisena mun ystävänä, kaverina, kumppanina, kulkemassa niin kuin tätä harrastusta, tätä matkaa niin kuin mun kanssa. Ja siihen, että mä saan niin kuin tehdä asioita ajatellen sitä, että mä teen niitä parantaakseni tässä hevosessa jotain, jotta se voisi pärjätä niissä asioissa, joita mä siltä pyydän paremmin. Eli me harjoitellaan vaikka jotain tiettyä harjoitusta sen takia, että se parantaa sen hevosen fyysisiä tai henkisiä kykyjä, jotta se pärjää jatkossa paremmin. Niin se on ollut mulle semmoinen niin kuin ajatus, että mistä mä oon hirveästi tykännyt. Mä en ole joutunut tavallaan käymään semmoista keskustelua, että onko tämä eettisesti oikein tai väärin, mitä mä oon joutunut ehkä aikaisemmin siinä mun hevosharrastuksessa käymään. Joo, kuulostaa tutulta tavallaan se semmoinen niin kuin yhteistyön haluaminen, että ollaan niin kuin tekemässä jotain prosessia niin yhdessä, eikä tavallaan niin kuin jotenkin, ei kukaan varmasti halua niin kuin pakottaa, emme siksi tehdä tätä, mutta meillä on erilaisia tyylejä ja filosofioita, joissa sitten ehkä vähemmän ehditään kysymään sitä hevoselta, että mitä sä haluaisit tai miten tämä tavallaan niin kuin parantaisi. Joo, tosi mielenkiintoista. Mites sä oot ollut aikaisemminkin kurssilla? Minkälaisia kokemuksia, mitä tavallaan sieltä on jäänyt käteen, joko sitten siis sekä hevosen kanssa, mutta sitten yleensä kun osallistuu hevosen kanssa, niin ehtii joitakin muitakin ratsukoita katsomaan, kuuntelemaan teoriaa. Minkälaisia semmoisia päällimmäisiä juttuja sulle tulee mieleen, että niistä kursseista on jäänyt
käyttöön? Joo, mä sanoisin, että ihan päällimmäisenä, kun joku kysyy, että millaista on just tälle kurssille tulla, niin mä sanon aina kaikille, että siellä on uskomattoman hyvä fiilis. Eli jotenkin niin kun, siellä on niin hirveän lämminhenkistä ja mukavaa ja ihanaa ja sellaista yhdessä tekemisen ja oivaltamisen meininkiä. Se on ehkä niin kuin semmoinen, se ilmapiiri on aivan ihana. Ja se on niin kuin ainakin mulle yksi iso juttu. Ja sitten totta kai niin kuin siis kaikkien muiden niin kuin semmoisen oppimisen ja oivaltamisen ilon niin kuin, ja sen onnistumisen siinä kurssilla olemisen niin kuin katseleminen, niin se on siis sinänsä jo. Ja totta kai sitten kun on erilaisia ihmisiä, erilaisia hevosia, ja sitten tavallaan pystyy siinä hetkessä näkemään, että miten Bent ohjaa ja opettaa jotain täysin toisenlaista hevosta kuin se, mikä mulla on, niin siinä saa semmoista laajuutta myös siihen. Voi pongata, että hei, mun toisella hevosella on myös tai toi on sama kuin sillä yhdellä hevosella, mitä mä mietin. Että tulee semmoisia, mitä tietysti kaikilla muillakin kursseilla tulee, ahaa-elämyksiä myös muiden hevosten kehoista ja mielestä ja ihmistenkin reaktioista, mitkä on vähän ulkopuolella siitä omasta tekemisestä. Joo, ja toi on niin kuin hyvä pointti se, että varsinkin jos meillä on vaikka vain yksi hevonen tai vaikka meillä olisi 2 hevosta, niin se, että me saadaan niin kuin niitä näkemyksiä siitä, että ai niin, tuolla on vähän erilainen keho ja niin tehdään näin. Ja tämä on tavallaan musta kaikille hevosihmisille tosi laadukasta. Toki joku voi sanoa, että no mutta tehän olette tollaisia, jotka opetatte eteenpäin, koska säkin olet tehnyt sitä opettamista. Mutta se on musta niin kuin silti tärkeää, vaikka ei ikinä ketään muuta opettaiskaan, niin saa just sitä sellaista, niin kuin, että asiat ei aina tehdä ihan samalla tavalla tai aina niin kuin sitä asiaa voi lähestyä, koska omankin hevosen kanssa voi tulla elämässä semmoisia tilanteita, että okei, nyt tämä väylä ei niin kuin toimi. Ja akateeminen ratsastustaidehan niin kuin sallii sen, että meillä on joku tietty niin kuin virtaus ja suunta, johon me ollaan menossa, mutta ei se haittaa, jos siihen päädytään tavallaan vähän erilaisia polkuja pitkin, niin se ei haittaa ollenkaan. Toinen asia, mikä minusta oli niin ihana, niin on tämä ilmapiiri, koska jonkun verranhan me puhutaan siitä hevosten kouluttamisen, että siitä hetkestä, kun me opetetaan hevosille jotain, niin sen ilmapiirin siinä sen hevosen päässä pitäisi olla niin kuin tietynlainen, jotta se voi oppia jotain. Mutta ihan yhtä lailla ihmisellekin täytyy olla se ilmapiiri semmoinen, että se on salliva ja saa kokeilla ja saa tehdä virheitä ja niistä saa oppia ja että sen pystyy niin kuin näinkin isossa ympäristössä tekemään turvallisesti, niin siitä tavallaan myös kiitos aina kaikille, jotka tulee yleisöön, koska kyllä yleisölläkin on iso merkitys, että kun siellä istuu 50 ihmistä niin kuin katsomassa sitä tekemistä, niin siinä täytyy tavallaan niin kuin kaikilla olla semmoinen oppimisen ja kiinnostuksen mielentila, eli vaikka ei kaikista asioista aina olisi samaa mieltä tai kaikki asiat ei toimi just mun hevosella, niin kuitenkin se semmoinen niin kuin avoimin mielin katsominen on musta niin kuin näissä oppimistilanteissa niin kuin kaikille tosi hyödyllistä. On sitten opettajana hevosen kanssa kurssilla tai sitten niin kuin vaan ihan katsojana. Joo. No sitten tämän vuoden kurssi. Mikä tavallaan, niin kuin, minkälaisia juttuja te olette työstänyt, mitä sä oot tulossa katsomaan tai oppimaan, tai mä en haluaisi sanoa näyttämään, koska tämä kurssihan ei missään nimessä ole niin kuin sitä varten, että me tullaan jotenkin niin kuin näyttämään ja esiintymään, mutta totta kai tulee näyttämään sitä omaa niin kuin kehittymistään ja sitä prosessiaan, eli sillä tavallahan me totta kai tullaan näkyviksi, vaikka ei tämä mikään semmoinen niin kuin varsinainen tuomarointi tai esiintymistilanne olekaan, niin totta kai se oma tekeminen tulee siinä näkyväksi, niin minkälaisia asioita tavallaan nyt sitten tältä vuodelta odotat tai minkälaisten asioiden kanssa tuut kurssille? No, mä oon joka vuosi, kun mä oon ollut hevosen kanssa, niin mä oon saanut semmoisen hirveän hyvän suuntaviivan aina siihen, että mitä seuraavaksi tulee tehdä, mihin tulee kiinnittää huomioon. Ja sitten mä oon niin kuin oman valmentajan kanssa pureskellut sitten niitä asioita pitkin vuotta. Ja tänäkin vuonna mä tulen ne mun viime vuoden kotiläksyt kourassa sanomaan, että hei, mä oon tehnyt nyt tälleen, mä oon pohtinut näin ja noin. Ja tosiaan viime vuonna mä sain rohkaisun jo vähän uskaltaa työstää laukkaa. Ja
sitä ollaan tehty. Sitten meillä oli aika suuria ongelmia, Pantera oli vähän hermostunut ja pysähtyminen on äärimmäisen vaikeaa. Varsinkin siis sellaisella hevosella, joka kotona on tämmöinen niin sanottu ekonomimalli, eli hän mielellään aina pysähtyy ja huokaisee, laskee rintakehän ja seisoo vakaasti selkä- ja rintakehä alhaalla kaikilla 4 jalalla, niin sitten sellaisen hevosen pysäyttäminen vähän jännässä paikassa, missä se ei todellakaan haluaisi huokasta ja pudottaa itsensä pudottaminen muutenkaan on hyvä asia. Mutta me viime vuonna niin kun pyörittiin paljon sen teeman ympärillä, että nyt mä olen käyttänyt runsaasti aikaa tutkiskellakseni, miten hevosen kuuluu pysähtyä ja asetella kehonsa siinä pysähdyksessä ja miten se pysähdys voi tuoda siihen liikkeeseen myös paljon lisää laatua. Ja mä toivoisin, että tämä olisi semmoinen asia, mistä me voitaisiin jatkaa ja mikä nyt siellä tänä vuonna ehkä sitten onnistuisi. Eli mä haluan, että me osattaisiin pysähtyä vähän paremmin kuin viime vuonna. Joo. Ja se on itse asiassa nyt jotakuta voi hymyilyttää, kun mä sanon, että mä tälle koko ikäni ratsastanut ja hevosen pysäyttäminen on näin vaikeaa, mutta se todella on, kun sitä lähtee palottelemaan. Ja nimenomaan se, että miten se pysähtyy. Joo, kun piti just lisätä tavallaan niin kuin se, että kyllähän me aika usein niin kuin tottelevaisuusmielessä saadaan hevosen jalat seis. Ei siinä mitään, mutta niin kuin, että pysähdys ylipäätänsä siis, jos ajatellaan nyt niin kuin tätä tällaista niin kuin perusmodernia ratsastusta, jota meille opetetaan, niin seis on seis ja siis pysähdytään 4 jalkaa niin kuin siististi vierekkäin, mutta eihän siinä menetelmässä olla kauhean tottuneita siihen, että pysähdystä, eli pysähdyksessäkin voidaan tehdä töitä. Eli sehän on yksi lisä, mitä akateeminen ratsastustaide tuo tähän juttuun, on se, että totta kai siis koulukilpamaailmassa, mutta muutenkin perusratsastusmaailmassa ajatellaan, että pysähtyminen on tärkeää ja miten pysähdytään ja miten siihen pysähdykseen tullaan. Mutta sitten vielä se lisä, että me mietitään myös, että sitä pysähdystä hevosta voi muotoilla ja koota ja niin kuin sen kanssa voi kommunikoida tavallaan myös tosi paljon siinä pysähdyksessä. Niin sehän vasta on mielenkiintoista. Ja sitten jos se hevonen on pysähtynyt huonosti, niin sittenhän se on niinku tavallaan tosi vaikeaa se pysähdyksen työstäminen. Joo, ja meillä se ehkä se sellainen, että tietysti Panteralla on ikää ja opittuja asioita taustalla, ja mäkin olen tehnyt asioita aikaisemmasti tietyllä tavalla, niin, ja mä en ole koskaan just ehkä siitä syystä, että se on kotona hirveän helppo just tälleen pysäyttää, niin ole pohtinut sitä riittävästi ja se tavallaan se mielentila, että siitä pysähdyksestä myös pitäisi päästä eteenpäin liikkeelle, että se ei ole tämmöinen stop ja sitten väännetään virtalukosta avaimet pois, jäädään siihen ja sitten täytyy pistää uudestaan sinne virtalukkoon ja startata, että pääsee liikkeelle, vaan se olisi enemmänkin tämmöinen, että jäädään niinku liikennevaloihin venttaamaan, että koska punainen vaihtuu vihreäksi ja sitten päästään eteenpäin, että tavallaan pysähdyksessä mieli ajattelisi vähän jo eteenpäin menemistä ilman, että siinä on semmoinen kiireen tuntu, niin se on ollut ehkä semmoista päänsisäistä työskentelyä myös. Joo, tämä on tosi mielenkiintoinen vertaus, koska kyllähän ihmiset hyvin eri tavalla käyttäytyy liikennevaloissa. Tuli heti mieleen, että on tosi paljon erilaisia, tuossa on tosi hyvä pointti, että sä voit tavallaan pysähtyä myös ihmisenä tosi monella tavalla, kun sä oot liikenteessä, niin ihmiset voi pysähtyä liikennevaloihinkin tosi monella tavalla. Mahtavaa. Minkälaisen terveisen tavallaan haluaisit lähettää niille, jotka on nyt sitten tulossa kuuntelemaan, että minkälaisia ajatuksia tai jotakin, en mä nyt tiedä neuvoja, mutta onko jotain semmoisia niin kuin tipsejä, joita tavallaan voisi ottaa tai mitä olisi kiva niin kuin odottaa tai mitä tulee mieleen? Joo, ensinnäkin kaikille se, minkä mä unohdan joka vuosi, ja se on termosmuki. Joo. Joo. Eli joo, ja sitten lämpimästi vaatteita, että jaksaa siellä istua. Ja avoimin iloisin mielin niin kuin katsomaan ja ihmettelemään ja kysymään ja oivaltamaan. Niin
siinä on niin kuin mun mielestä hyvät eväät sille nimenomaan avoimin mielin. Joo. Tosi hyvä pointti. Mä sanon vielä ääneen, että kysyminenhän on tosiaan kuunteluoppilaillekin sallittua, mielellään ratsukoiden välissä. Toki joskus voi olla sellainen tilanne, että ratsukon aikanakin pystyy, esimerkiksi jos ratsukko tekee jotakin rauhoittumisharjoitusta ja Bentillä ei ole siinä kohtaa just sille ratsukolle mitään sanottavaa, niin siinä kohtaa voi käydä niin kuin dialogia, mutta tosiaan annetaan Bentin ja ratsukon itse tehdä sitä työtä siinä sen aikana, kun se tunti on, ja sitten tuntien välissä voi hyvinkin kysyä, tai sitten ainakin niin kuin teorioissa siellä myöhemmin, usein sunnuntain on sellaista aikaa siellä teorioissa, että pystyy tavallaan niin kuin kyselemään, ja jälkikäteenkin. Ja totta kai siis aina voi lähettää minulle ja ratsukoillekin on tosi mielenkiintoista, että jos kysyy tavallaan niiltä hevosikoilta itseltään, että miten tämä asia niin kuin toimii, niin mehän ollaan kyllä kaikki mielellään niin kuin auttamassa siinä oppimisprosessissa. Joo, multakin saa tulla tietysti, saa nykästä hihasta ennemmin sen jälkeen, kun mä tuun tunnilta, kun silloin, kun mä olen sinne menossa. Et siinä vaiheessa, kun mä olen sinne menossa, niin mulla pyörii ehkä vähän asioita päässä ja sitten pikkusen jännittää, vaikka ei pitäisi niin kauheasti jännittää. Niin ennemmin sitten tunnin jälkeen saa tulla juttelemaan ja saa kysyä. Ja osahan tätä koko akateemista on siis se, että me mielellään pohditaan ja ajatellaan ja käytetään kaikkien ihmisten niin kuin tämmöistä omaa erikoisosaamista myös, jos semmoista sattuu olemaan, niin että tuoda omia ajatuksia, kysellä ja ottaa sitä omaa näkökulmaa mukaan, niin se on erinomainen asia. Se on rikkaus. Mielellään pallotellaan asioita erilaisista näkökulmista ja todella toi on hienoa, että jokaisellahan meillä on niin kuin joku kohta, johon me on keskitytty enemmän kuin joku toinen. Joo. Loistavaa. Elikkä siis syyskuun lopussa, lokakuun alussa, tämä on hassu viikonloppu, 30.9. ja 1.10. Bent Branderup Inkoossa Granåsan hevostilalla. Tervetuloa mukaan.